oli mulla 4D:llä ja sitten ne putos vielä en aio saada uusi DL. Mulla on vaan pari hattua ja sitten pari tyyppiä. Joo. Tää on Growtopia räppiä. Tuli happy. Joo. Tää on mun maailma omassa pelissä ja omassa huonossa pelaa aina Growtopia. Oma räppi. Tää on mun Growtopia pelaa. Tää on se elämää. Mulla on 2 traktoria. Niillä pusteella vitu huippuu. Ihan lähtee, kunhan lähtee. Fuudes vägi, joo. Ajan traktoriin. No niin, otin traktorin pois, mutta tulikin merileijona ja siitä huole pois. On vaan ainut yksi merileijona, joka osaa hyppii niin kovaa kuin lentokone, joo. Juoksen nopeeta. Tradettelen vaan, ihan monenkaan. Mulla on kavereita jo noin 200. Mulla on niin monta kaveria, että niistä on moni huntia. Otan munia, otan kannalta munia. Kerran neste kun on valmiita sulia. Olen kaikilta joka vitu kannalta siitä aina. Muuksi luopua, joo. Mä oon kunnon räppäri, Muuksi muuta laitteesta suun kroppaan, nyt mä vaan häkkiin puutu, joo. Mulla on niin monta käveliä, että niin vois tehdä pari Mä menen nyt varpaa jotakin mun kaveria. En oo nyt ihan varma, mutta teen räppiä. Joo. Menen Suomi-aloitukseen radetelemaan. Aivan yksi tai sitten satanaa. Aion vaan farmata täällä. No niin, nostan minä nyt angelit. Joo. Ostan angelit. No niin, eli tää on vaan uutta räppiä. Ihan suomalaista vitu hättiä. Trey, saanut karvoja wait. Kunnon räpperi, joo. No niin, mä laulan tosi hyviä biisejä. Ihan sama siitä, ois vaikka saanut pari kiittiä. Maksan tästä Merlin hatu ihan sama mitä, vaikka se ois maksanut huntin tosta. Toistan siitä 3 huntia, en muuta huntia, vaan teen siitä. No jaa, nyt mä aion mennä toisin kuin tradettelemaan. Ja nyt mä varpaan eka jonnekin mun kaverin kanssa. Siellä on muutakin kuin minä vaan. Ja no mä lähden tästä menee. Ihan muuten vaan menen tänne vitu eteen. Me vetän parkouriin. On niin hyvä niis. Melkein kuolin, mutta aivan sama mä vaan veän näit eteenpäin. Joo. No niin, mä vedän parkouriin. Aina pääsen pitemmälle. Nyt mä kuolin pois. Nyt mä vaan teleportaan. Tästä vähän skillisti tänne. Menen vaan chillaileen. Ihan sama mennä vaikka tutoriaali. Ihan sama vaikka terminaali. Joo. Hyvä päivä. Pääsen vaan pelaan Growtopiaa. Joka päivä myy vaan kamo. Joo. Mulla on jo monta teelää, mut multa skämmätiin noin tiikerisetti. Se on vaan niin iso tiikeri, että me siitä vaikka menis tiikerihuntiin. Iso hunti, what the fucking kunti.
Humli räppää, täällä tänään ollaan taas. Nyt mä ostan mukaan Devilit. Ja puhun suomeen, niin se äly mua, mitä mä vaikka vittu sanon, ihan sama suomeen. Listen to me. Listen to me. No, you motherfucker. Shut up. Okay. Listen. Mä kuuntelen mun sydäntä, pelaan vaan Cruutopiaa. Joka päivä meen vaikka Assemblylle pelaa 3 päivää putkeen. Pelaan myös CS, juon 3 ES. Mulla on 200 kaveria. Uusia saan, vaikka ois niinku hankalaa. Tavaan nyt jonkun mun kaverin maa. Sieltä se tulee ihan ilman lupaa. Meidän rakkaus maa ettiin kuumia mimmei. Vaikka siellä ois niinku pikku chillei. Men vaan rannalle vetän beachille. Menen taas vedestää ja ilman kylkee. Ja nyt mä menen rannalle hyppimään. Ihan korkealta 5 metristä. On kyllä hankala biitti. Mutta ihan sama vaikka ois kunnon shiitti. Nyt mä menen etin jonkun kuuman pimu ja kysyn siltä alaks. No en nyt oikeesti, tuo ihan ruma. Mä etin paljon parempia, vaikka ois kunnon viku häkki. Siinä on mun kaveri, Antusku 0505. Ja kuule, mä oon täällä hankin fokuset eyet. On niin kova, että saan ne vaikka heti nyt. En luovuta tätä biittiä, joo. Se ois moro nyt ja hupi hou, joo.